I'm sweating already. Mä hikoilen koko ajan. Koko ajan. Moi! Nimeni on Lucky Hell ja tää on mun YouTube channel. Ja tervetuloa takaisin, jos sä oot returning subscriber. Jos on joku uusi tai jos on löytynyt mua. Moi! Nimeni on Lucky Hell ja mä joskus puhun asioista täällä YouTubessa. Tää on tosi hankala video tehdä, mutta aika tärkeä mulle. Ja kun tiesin, että muutan takaisin Suomeen, mä ajattelin, että olisi kivaa tehdä YouTube-video suomeksi. Mutta mä oon asunut pois Suomesta niin kauan, reilu 2 vuotta, mutta sitten se viimeinen 3 vuotta Suomessa oli pois 9 kuukautta per vuosi tai jotain ja puhun englantia koko ajan ja kyllä suomen kieltä meni vähän alaspäin. On tärkeää yrittää ja haluan puhua suoraan suomalaiselle, mun suomalainen fanneille. Mut haluan puhua suoraan teille, jos olette suomalaista, sitten tää video on teille. Ja pyydän anteeksi heti nyt, että kaikki mitä sanon ei varmasti on oikein lausetta, sanoja, miten ne sanot muuttuvat. Varmasti paljon on väärin, mutta tää on vaan tärkeä mulle yrittää. Yay! You don't win if you don't try, I think, or something. Oh damn it, that's English. It's all English. You're English. Ah! Miksi Suomi on niin tärkeä maa mulle? Se on monimutkaista ja aika iso tarina, mutta mä yritän kertoa pikkasen siitä jutusta. Ensimmäinen asia on se, että kun muutin Suomeen, mun elämä muuttunut ihan kokonaan. Ja mun elämä on muuttunut monta kertaa, kun asunut Suomessa. Eka kertaa Suomessa oli loma uuden vuoteen ja sitten mun syntymäpäivä on sen jälkeen. Se oli ensimmäinen syntymäpäivä 10 vuotta, kun en ollut ota huumeista tai mitään silloin. Mä olin ihan niinku sober sen päivänä ja me ajettiin Rovaniemestä Helsinkiin ja mä vaan muistan, että se oli niin mahtava ja yllättävä juttu, että hei, no tää on mun syntymäpäivä ja olen selvinpäin. Omituista ja uusi kokemus mulle. Pari kuukautta sen jälkeen mä muutin Suomeen ja tiesin silloin, että jos muutan, se on aika kokeilla, mitä elämä on ilman huumeista ja alkoholia ja niin edelleen. Mun mies silloin on nyt mun ex-aviomies ja nyt niinku velja, mutta silloin se oli mun mies ja hänen on totaalinen. Ja silloin hän ei ole käytynyt alkoholia ollenkaan jo 9 vuotta tai jotain. Ja se on aika kauan ja tiesin, jos muutan Suomeen ja on sen kanssa, ei ole mitään vaihtoehtoa ottaa huumeista, koska he ei käytynyt. Se on uusi maa, mä en puhu se kieltä. Ajattelin silloin, että okei, nyt se on aika kokeilla, mitä elämä on ilman huumeista. Ja tämä on aika iso elämämuutos, kun ollaan selvänä eka kerta elämässä melkein. Ei eka kerta elämässä, mutta eka kerta niin monta vuotta ja se on ollut niin iso asia mun elämässäni. Ja tämä on yksi muutos elämässäni, joka on niin iso, että en ikinä unohtaa. Ja toinen asia on, että tämä on ensimmäinen maa, mistä tuntuu, että se on kotona mulle. En tuntunut sitä Australiassa ollenkaan ja asuin vähäksi aikaa Lontoossa ja siellä ei tuntu. New Yorkissa kyllä se ilmapiiri ja meininki siellä on tosi mahtavaa ja tuntuu enemmän, että no, ja tää on jossain mun fiilis, mun paikka. Olin siellä vain 3 kuukautta, asuin siellä, se vaan kuulostaa mahtavaa. Asuin New Yorkissa, joo kyllä. Joo, monta vuotta. No, 3 kuukautta. En oikeastaan asu siellä, mutta tykkään sanoa siitä. Mutta Suomessa alkaa heti tuntua, että kotona on täällä. Täällä ihmiset ovat tosi aviomielinen. Kyllä se on vaikea selittää, kun en osaa ne sanoja, mitä liittyy tästä asioista.
ei ole mitään, jos on tatuointeja tai pinkkivärinen hiukset tai mohawk. Miten näytät ei vaikuta, mitä ihmiset hoitavat sua. Ei oikeastaan niin toimitsevat kuin muissa maassa, mun mielestäni, tai mun kokemus. Ja se oli tosi mahtava asia, kun näkee mun mies silloin, hänellä on niin paljon tatuointia enemmän kuin mä. Ja se oli puhu joku toinen kanssa, joku business-juttu. Ja se toinen mies oli vähän vanhempi ja tosi niin kuin normaali suomalainen businessmies. Ja se vaan puhui suoraan se tatuointityypille niin kuin normaali. Että se ei ollut mitään häiritsevää, että se oli niin tatuointitetty. Se oli mun mielestä aika mahtavaa, että katsoo, että hei, hän ei oikeastaan huomaa, että mies on niin paljon tatuointeja. Se ei häiritse se tyyppi. Kiva, että voi näkee miten haluat. Ja se ei vaikuttaa, miten toista ihmisten hoitavat meille. Se on tosi vaikea. Toivottavasti mä oon saanut jotain järkevää ja jotain te pystytte ymmärtämään. Ja erityisesti, koska mulla on oma perhe nyt täällä. Mun ex-aviomies on nyt mun tosi hyvä kaveri, melkein velja. Ja hänen äiti ja isä ja sisko, se tuli mulle perheeksi ihan tosi nopeasti. Ja nyt on juhannus ja ex-aviomies meni Norjaan ja mä menen sen äidin luonan. Vaan yksin. Sisko on siellä ja hänen vauva ja hänen aviomies. Mä oon takaisin Suomeen ja mä haluan olla perheiden lähellä ja heillä on mun perhe. Ja se on yksi asia, että en oo tuntunut ollenkaan. Se ei ole mun muisto, että tässä on mun perhe, mä haluan olla heidän lähellä, mä menen olla perheen ympäri. En ole ikinä tuntunut sitä, koska mulla ei ole oma perhe oikeastaan. Mun elämäni on muuttunut niin monta kertaa täällä. Alussa se oli oppinut olla selvinpäin ja sitten tuntui, että mulla on kotona täällä ja sitten tulee se, että mulla on perhe täällä ja mun perhe asuu Suomessa. Ja se on tosi omituista, mutta mahtava juttu ajatella. Ja mä alkanut opiskella suomen kieltä ja menin takaisin kouluun, lukioon. Ja täällä löytyy oma intihimo esiintymistä ja myöskin löytänyt mun kyky nielimiekkoja. Ja kun nieli mun ensimmäinen miekkaa, mun koko elämäni muuttunut taas isoksi. Tosi isoksi. Se oli vähän sama kun tuli alkaa olla selvinpäin. En ole löytänyt se miekan nieli juttu varmasti, jos en ole muuttunut Suomeen. Nyt se on mun työ, mun intihimo. Mä oon matkustanut maailman ympäri. Ja se on melkein siinä, että mä oon löytänyt oma koti täällä. Olen oppinut niin paljon itsestään. Ja löytänyt intihimo, perhe, työ, kavereita. Ja Suomessa asuvat monta mun parhaita ystäviä. Ja aina ajatella, jos jotain tapahtuu, loukkaantunut tai sairaus tai jotain sellaista, mä menen takaisin Suomeen. Ei Australia kotona ollenkaan. Miksi mä menen takaisin sinne ja mulla ei ole pankkitili tai sairausvakuutus tai mulla ei ole mitään siellä paitsi pari kavereita. Suomi on nyt mun koti ja se on siinä. Löysin täällä itseni. Ja toivottavasti te pystytte ymmärtämään vähän tästä videosta ja laita mulle viesti videon alla, jos tykkäsitte ja mitä sä mietitte. Ja anta mulle thumbs up, jos haluat nähdä enemmän videoita, jossa mä hikoilen koko ajan ja sanon vittu monta kertaa englanniksi ja yritän puhua suomen kieltä. Kiitos paljon kun katsoneet ja toivottavasti tää on vaan ensimmäinen suomen kieltä YouTube-video. Hei hei! Mut tykkään sanoni siitä.